Mä oikeastaan aloitan, itse nostan tämän Finriskin laskurin. Lyhyesti, mitä toiveita sen kehittämiseksi käytännön työn edistämiseen? Mä toivoisin, että siihen otettaisiin tämmöinen niin kuin elämänikäinen LDL-kolesterolikuorma. Eli jos meillä on tietoa, että onko dyslipidemia alkanut lapsuudessa, nuoruudessa vai vasta menopausin jälkeen, niin se on hyvin merkityksellinen tieto, eli altistusaika. Sitten toivoisin toki, että siinä huomioitaisiin henkilön mahdollinen metabolinen oireyhtymä tarkemmin, koska LDL-kolesterolitaso ei nouse monellakaan lihavalla eikä kakkostyypin diabetesta sairastavalla kovinkaan paljon. Heidän riskitekijänsä liittyy pieniin tiheisiin LDL-partikkeleihin ja remnanttipartikkeleihin, joita siellä kiertää paljon, mutta LDL-kolesterolitaso on maltillinen. Eli kun LDL-kolesterolitaso ei yksin kuvasta kokonaisriskiä. Ja sitten tietenkin mahdollisimman monta muuta lisäriskitekijää sinne, joista on tietoa, niin se aina helpottaa arviointia. Eli mahdollisimman tarkka arvio, yksilöllinen. Hyvä. Mites verenpaine- ja kolesterolitilastossa päärooli geneettisellä kattauksella? Kommenttia tähän. No, kyllä niin kuin mä sanoin, että kyllä siinä on hyvin paljon elintavat vielä vaikuttaa, varsinkin jos verenpainetta miettii, että kyllä se on tutkittu monissa väestöissä, jotka siirtyvät viidakoista kaupunkiin, niin verenpaine nousee siinä, vaikka ei heidän geeneissä mitään tapahdu, että kyllä nämä enimmäkseen on elintapasairauksia kuitenkin, mutta geeneillä on toki oma roolinsa. Ja tosiaan komppaisin vielä tuosta Finriskin laskurikysymykset, tosiaan sitä ikäkysymystä, että se, siinä on liikaa painoa, että jos sä oot vanha mies, niin sulla on korkea valtimotaudin riski, teit mitä tahansa, vaikka todennäköisesti se nuori nainen, jolla on hyvin korkea LDL-kolesteroli, vaikka hyötyisi enemmän siitä lääkityksestä, mutta hänen 10 vuoden riskinsä on hyvin pieni kuitenkin. Jatka vielä siitä geneettisestä asiasta, että jos miettii, minkälainen valtava muutos me ollaan havaittu muutaman vuosikymmenen aikana sydänverisuonitautisairastavuudessa ja myös näissä verenpaine- ja kolesterolitasoissa, niin ainakin näillä tasoilla se on jokin muu kuin tautitaakka, perinnöllinen tautitaakka, joka sen aiheuttaa. Joo, meidän täytyy tunnistaa FH-potilaat. Siinä Suomessa on paljon tekemistä, koska niistä selvästi alle puolet on tunnistettu, mutta muutenhan geenejä ei voi vaihtaa, että ei se ole kiinnostavaa, että onko mulla nyt vähän enemmän suojaavia vai riskiä lisääviä snippejä, koska nämä elämäntavat suuntaa diabetesriskin, ylipainoriskin ja niin kuin kokonaisterveyden parantamiseen. Ne tarvitaan kuitenkin, että kukaan ei voi luistaa niistä tietämällä, että valtimotaudin snipit on vähäisemmät. Hyvä. Sitten oli kysymys. Verenpaineen hoitotaso on selkeästi huonompi verrattuna diabeteksen ja dyslipidemian. Tarve tehostetuille toimille. Mä reagoin tähän vähän itsekin, että dyslipidemian hoitotasapaino oli varsin hyvä, 90. Mut mä sanoin, että se on väestön tavoite. Se ei ole dyslipidemian hoitotaso. Eli tässä täytyy nyt muistaa, että meidän taso 1,8 millimoolia litras korkean riskin potilailla, niin me ei tiedetä siitä mitään, kuinka moni sen on saavuttanut näiden käyrien perusteella. Joo, mutta jos puhutaan ihan tunnistetuista, jotka on lääkehoidossa, niin kuinka moni saavuttaa hyvän hoitotasopainon, niin mä katsoin myös, että tilanne oli se, että dyslipidemia ja diabetes oli suhteellisen hyvällä tasolla, kun taas verenpaine, hoitotasapaino ei ollut niin hyvällä. Tulkitsinko mä oikein, joku toinenkin on kommentoinut samaa asiaa? Ja kyllä se ihan oikein oli tulkittu, että se on varsinkin vanhemmissa ikäryhmissä, kun ihmisillä on hyvin kalkkiutuneet kovat suonet, niin se verenpaine ja verenpaine kulkee käsi kädessä valtimoiden jäykistymisen kanssa, niin se on hyvin vaikea saada se tietyillä ihmisillä se 3-4 lääkkeellä se verenpaine hoitotavoitteeseen, ja uusia verenpainelääkeryhmiä ei ole myöskään tullut viimeiseen 25 vuoteen päinvastoin kuin diabetes ja kolesteroli, jossa niitä on tullut hyvin paljon viime vuosien aikana. Hyvä, kiitos vielä. Millä tavoin digitalisaatio ja self-monitorin tuotteet, mobiiliapplikaatiot, terveydenseurantaa, älylaitteet ynnä muut ovat vaikuttaneet esimerkiksi verenpainon seurannan tiheyteen, koskee toki myös muita monitoroitavia parametreja. Onko tätä tutkittu? Tuosta on paljon tutkimuksia ja puhetta ja hyviä laitteita, mutta ei se sinänsä käytännön lääkärin arjessa näy vielä, että harvalla sellaisia, ne on kyllä yleistymään päin, mutta ei ne tällä hetkellä, en usko, että tällä hetkellä vielä kansanterveykseen hirveästi vaikuttaa. Että ongelma on varmaan, jos ne järjestelmät pitäisi jotenkin saada integroitua näihin sairauskertomuksiin mukaan, ja sitä, se ei ole vielä tätä
tätä päivää. Nuoremmat potilaat käyttää kivasti. Hyvä. Yksi kysymys potilaalta. Joo, minä itse olen menettänyt terveyteni haimatulehduksen ja monien muiden syiden takia statiinilääkityksen tuloksena. Ja nyt kysynkin, kun statiinilääkityshän tuli hyvin yleiseen käyttöön vuonna 1995 ja viime vuoden loppuun mennessä tämän päivän raha-arvolla laskettuna on käytetty 1,8 miljardia statiinia ostamiseen. Potilaslääkitysvuosia on noin 10 miljoonaa, jos potilas käy 2 vuoden välein mittauttamassa kolesteroliarvonsa ja lääkärin vastaanotolla se on 5 miljoonaa lääkärikäyntiä. Ja minun tapauksessa statiinin haittavaikutuksia hoito tuli maksamaan 120 000 € lääkekorvaussysteemin laskuopilla. Ja toisaalta lokakuussa 2007 aloitettiin Turun yliopiston johdolla statiin-tutkimus, missä oli keskeisiä aiheita. Statiinin todellinen vaikuttavuus arkielämässä ja statiinin kustannusvaikuttavuus arkielämässä, niin onko nyt sitten otettu huomioon käypähoitosuosituksia päivitettäessä, että minkälainen kustannusvaikuttavuus statiinihoidolla on pienen ja keskisuuren riskin potilaiden statiiniosalta? Siis puhun tästä reilusti yli 2 miljardin rahasta, että miten on laskettu kustannusvaikuttavuus? Se on laskettu hyvin. Kiitos. Se kustannusvaikuttavuus, eli se pienen ja erittäin pienen riskin potilaan LDL-hoitoraja on 5 millimoolia litrassa ja se tarkoittaa elämäntapahoitoa ja sitten yksilöllisen harkinnan mukaan statiinihoitoa. Ja nämä on aina sellaisia asioita, että tiedot tarkentuu ja niin kuin tässäkin on tullut erittäin paljon lisätietoa, noin 140 000 ihmisen aineisto statiinihoidosta on tiedossa ja mitään muuta kuin nykysuuntaa vahvistavaa aineistoa ei ole olemassa. No, tässä oli vastaus. Hyvä. Palataan kahvitauolla tähän keskusteluun tarkemmin. Kiitos oikein paljon Niina ja Teemu ja me on pakko mennä eteenpäin seuraavaan osioon, joka käsittelee nyt suomalaisten ravitsemuksesta. Eli meillä on 3 lyhyttä napakkaa esitystä, josta ensimmäisen meille pitää tutkimuspäällikkö Liisa Vallasta THL:stä, suomalaisten ruokavalion laatu. Ja hei, saadaanko me vastata tuohon äkkiä, kun tuolla on yksi kysymys. Alle 30-vuotiaiden osallistumisprosentti oli 53. Ja ensimmäisiä tietoja liikunnan osalta on siellä meidän raportissa. Hyvä, eli 53 oli 30-vuotiaiden alle 30-vuotiaiden osallistumisprosentti, ja liikunnasta saadaan tietoja, toisatko vielä? On jo siinä perusraportissa. Perusraportissa on liikunnasta tietoja. Liikunta ei mahtunut tähän kansanterveyspäivään valitettavasti, oli niin paljon hyviä aiheita tarjolla.